sitä tahalla. Se oli vaippa. Aio tankin viedä, aio tankin viedä, aio tankin viedä, aio tankin... Ei! Mulla meni vähän. Vaan joku 8. Mä pääsen. I messed with the right soldier, bitch. Mä haluun vittu tankin viedä, jos mua tähtää tankki tällä hetkellä. Mä en oo hirveen tyytyväinen asiasta. Veli, pölit sä toi tää auto manneilta? Varmaan. Oot vitun paras striimaaja, ja hei kiitoksia, mä kyllä oikeesti oo. Vittu toi tankki. Vittu tankki. Tuon tankilla on mielipiteet! Mä pääsin pois täältä! Tan tan taradan tan taradan tan taradan taradan tan taradan tan taradan tan taradan taradan tan taradan tan takasinko! Takasinko! Vittu! Mä pääsin pois! Tää on vittu kaikki! Vittu! Mä oon kaikki! Mä oon vittu täällä! Leke! Leke! Nyt mennään lentää mailos! Woo! Tää on vittu siisti! Damn! Vittu tää lähti lapasesta! Nyt mennään Kosta, Lege missä on? Lege! BAM! Ei vittu, mä tain saada toisen. Lege varo! Tossa tyyppi alhaa, ammutaan se, tuu. Se nyt kustaa meidän hauskapito. Mä en tiedä missä mä oon. Hetkinen, mä näen se kun... Oh. Vaihda aseet. Ei! Ui! Mä en kussu, mä melkein kusin. Pääs haneen sommalle Tag Life, eiks niin? Hetken, missä kaveri on tossa noin? Ei, se on tossa takaa, mun pitää ylös. Hetken, se taisi yrittää tulla autossa, jos sä haluaa ampua single tai jotain. Hetken, missä nyt on? Vittu, se on koko ajan takana. Leke! Joo! Äijällä on vittu KD, Singo. Se on tossa edes. Tapoin mä sen. Ei vittu. Yes! Tan tan taradan tan taradan tan taradan taradan tan taradan motherfucking tan. Mä kuulin. Leke, mä kuulin. Leke! Mä kuulin. Ei!